I am a testimony of the love of God. Mä olen todistus Jumalan rakkaudesta. I am a testimony of the peace of God. Ja mä olen todistus Jumalan rauhasta. And I've loved to be with Christ and I love to be with God. Ja mä rakastan olla Kristuksen kanssa ja yhdessä Jumalan kanssa. I love to know him more, I love to love him more. Ja haluan tuntea häntä enemmän ja rakastaa häntä enemmän. I would not be alive today. Mä en olisi elossa tänään. But God knew me before I was made in my mother's womb. Mutta Jumala tunsi minut ennen kuin minut luotiin äitini kohtuun. Just like God knew every one of us before we were formed in our mother's womb. Kuten Jumala tietää jokaisen meistä ennen kuin me olemme meidän äitimme kohdussa. And God is in this place and his angels are in this place to do a good work in everyone's life. Ja Jumala on tässä paikassa ja hänen enkelinsä on tässä paikassa. Tehdäkseen hyviä töitä meidän elämässämme. I got an accident at 2 years. Mä jouduin semmoiseen onnettomuuteen, kun mä olin 2-vuotias. I fell in charcoal stove, in a charcoal stove. Mä kaaduin semmoiseen hiilivalkean päälle. And my whole face was burnt. Ja mun koko kaikki kasvot niin kuin paloivat. My arm was burnt. Ja mun käsivarteni paloi. My chest was also burnt. Ja mun rintakehäni paloi. So I grew up as a child who is low. Ja mä kasvoin lapsena, jolla oli niinku heikko. Because I thought oli matala itsetunto. I thought I wasn't beautiful. Minä ajattelin, että minä en ole kaunis. Because I had scars all over. Koska minulla oli arpia joka puolella. If you came to my family, jos tulit perheeseen, you would not see my photos between 3 years up to maybe like 15 years. Et voinut löytää minusta kuvia ehkä 3-15-vuotiaaseen asti. Because I never knew that I look good. Koska minä en koskaan ajatellut, että näytän hyvälle. And I always hid away from cameras. Ja aina kun tuli kameroita paikalle, minä poistuin paikalta. But I thank the Lord Jesus Christ. Mutta minä kiitän Herra Jeesusta Kristusta. When I gave my life to Jesus Christ as a young child. Kun mä annoin elämäni Jeesukselle nuoren lapsen. I grew up slowly by slowly getting more and getting to know him more and more and more and more. Mä kasvoin hänessä ja mä opin tuntemaan häntä paremmin ja paremmin. So he boosted up my esteem. Joten hän vahvisti minun itsetuntoani. I knew that there is no hope anywhere except in Christ Jesus. Minä tiesin, että ei ole missään muualla toivoa paitsi Jeesuksessa Kristuksessa. I felt the love of Christ every time I went deeper in him. Ja mä tunsin Jumalan rakkauden joka kerta kun mä pääsin syvemmälle hänessä. And my shyness and pain began to go away. Ja minun ujouteni ja häpeä alkoi mennä pois. I stopped looking down on myself. Minä lopetin sen, että mä katsoin itseäni alhaallepäin. Ja mä tiesin, että vaikka minulla on kasvot, jotka on niinku palaneet. But I have a spirit which has no buns. Mutta minulla on henki, joka ei ole palanut. Because I have a spirit who has Jesus, who has the scars on my behalf. Ja minulla on henki, jossa on Jeesus ja hän on ottanut arvet minun takiaan. So I decided because I have a spirit which is clean. Ja minä päätin, koska minulla on henki, joka on puhdas. And Jesus who has the scars. Ja Jeesus, jolla on ne arvet. On my behalf. Minun puolestani. I'm gonna bring him out. Minä tuon hänet esiin. And every time I would bring him out. Ja joka kerta kun minä tuon hänet esiin. Jesus will be glorified. Jeesus tulee kunnioitetuksi. And his joy will fill my life. Ja hänen ilonsa täyttää minun elämäni. I would grow more and more in loving him. Ja minä kasvan hänen rakkaudessaan. Grow more and more in power. Minä kasvan hänen voimassaan. And here I am today serving the Lord. Ja tässä minä olen tänään palvelen Herraa. I can smile at every trouble. Ja minä hymyilen kaikille vaikeuksille. I can smile at every storm. Ja mä voin hymyillä kaikille taisteluille ja myrskyille. Because I know. Koska minä tiedän. That greater is he. Että hän on suurempi. That is in me. Joka on minussa. Than the devil. Kuin pahalainen. That is outside. Joka on ulkopuolella. Because I know. Koska minä tiedän. Greater is me is he. Että hän on suurempi. Who is in me? Joka on minussa. Than the pain. Kuin se kipu. That is outside. Joka on ulkopuolella. Because I know. Koska minä tiedän. Greater is he. Että hän on suurempi, joka on minussa. More than any situation. Kuin mikään mikä tahansa elämän tilanne. Joku voi sanoa amen. Hey. So I have come to love the Lord. I have come to love the Lord. Joten minä alan rakastaa Herraa. Because and in him we live. Ja
ja hänessä me elämme. We breathe. Me elämme, hengitämme. And have our being. Ja hänessä meidän those me are olemme. Words of Paul. Nämä ovat Paavalin sanoja. In him we live. Hänessä me elämme. In him we breathe. Hänessä me hengitämme. And have our being. Ja hänessä me olemme. We want to call upon everybody. Me haluamme kutsua kaikkia. Who has not yet received his love. Jotka eivät ole vielä vastaanottaneet hänen our rakkauttaan. Christ is love. Meidän Kristuksemme on rakkaus. We can give him our situation. Me voimme antaa tilanteemme hänelle. I am going to share just a little about my salvation and my father's salvation. Minä jaan lyhyesti minun pelastuksestani ja tai miten minä pelastuin ja miten minun isäni pelastui. And with the same love I would pray that it will reach unto you. Ja samassa rakkaudessa mä toivon ja rukoilen että tämä koskettaa myös sinua. And to all those who are believers. Ja kaikki te jotka olette uskovia. That the power of God will increase your strength. Että Jumalan voima voi vahvistaa teitä. Because we can do all things through Christ who gives us strength. Koska me voimme tehdä kaiken hänessä joka meitä vahvistaa. My testimony is about Jesus. Minun todistukseni on Jeesuksesta. I received Jesus as a young child. Minä otin vastaan Jeesuksen nuorena tyttönä. Without Jesus Christ I would be nowhere. Ilman Jeesusta minä en olisi missään. Without Jesus Christ I would be depressed. Ilman Jeesusta mä olisin masentunut. Even as believers sometimes we have situations that come our way. Jopa uskovina meille tulee elämässä tilanteita. But thanks be to God who overcame on our behalf. Mutta kiitos Jumalalle joka voitti nämä kaikki tilanteet meidän puolestamme. That I can lift up my head and I know that God you are on my side. Ja mä voin nostaa pääni ja sanoa että Jumala sä olet minun puolellani. And I want to encourage everybody in this place. Ja mä haluan rohkaista jokaista teitä täällä. Receive Jesus in your life. Ota vastaan Jeesus elämääsi. That you will lift up your head. Että sinä voit nostaa pääsi. And say that if he is with me I can overcome every situation. Ja sä voit sanoa että jos hän on minun kanssa niin minä voin päästä läpi kaikista tilanteista. I was faced by a challenge for at least for the past maybe 1.5 years. Minä kohtasin haasteen elämässäni ehkä 1.5 vuotta sitten. And my health was down. Minun terveyteni meni tosi mataliin maihin. There are times when I would get very weak and very sick. Oli hetkiä jolloin mä tosiaan jouduin tai sairastuin tosi pahasti. My blood levels would go down. Minun veriarvoni menivät tosi mataliin maihin. I went for a count and I was counted at 9. Mun veriarvoni oli 9. And the doctors told me it's supposed to be between 13 and 17. Ja lääkäri sanoi että sen pitäisi olla 13 ja 17 välillä. Doctors, you will help us. Lääkärit, te voitte auttaa meitä. But out of every situation in the almost the whole year. Mutta kaikkien näiden tilanteiden läpi sen koko vuoden aikana. Sometimes I would ask questions. Joskus mä kysyn kysymyksiä. Just like everybody here can ask questions. Kuten kuka tahansa meistä voi kysyä. Maybe you have left the Lord because of the questions. Ehkä sä oot jättänyt Herran koska sulla on näitä kysymyksiä. You're like God, why is it me? Sä voit kysyä Herra, miksi se oli minä? I have been to church. Mä olen ollut seurakunnassa. I have always been there. Mä olen aina ollut siellä. But why is it me? Mutta miksi se olen minä? I want to encourage you. Mä haluan vahvistaa sinua. In the book of Romans chapter 8. Roomalaiskirjassa luvussa 8. From verse 35 to 39. Jakeesta 35 ja 39. There is nothing that can take us away from the love of God. Mikään ei voi erottaa meistä Jumalan rakkaudesta. Whether sickness. Ei sairaus. Whether pain, ei kipu. Whether sorrow, ei murhe. For God is not willing to leave us alone. Koska Jumala ei halua jättää meitä yksin. That is why we have the joy of the Lord. Siksi meillä on ilo, Herran ilo. For the joy of the Lord is our strength. Koska hänen ilonsa on meidän voimamme. I want to encourage everybody in every situation. Mä haluan vahvistaa teitä jokaista omassa tilanteessa. In the name of Jesus. Herää Jeesuksen nimessä. And touch on the hem of God. Ja kosketa Jumalan viitan lieveä. And trust that he's going to do a good work. Ja luota siihen että hän tekee hyvän työn. Knows how to do best. Koska hän tietää mitä hän tekee parhaiten. That is what he knows how to do best. Hän tietää mitä hän tekee parhaiten. In the midst of fires. In the middle of fire. Ja kaiken sen tulen keskellä. He can never fail to come. Hän ei koskaan jää tulematta. He's the fourth man in the fire. He's always the fourth man. Hän on aina se neljäs mies siellä tulessa. In the middle of the waters. Kaiken sen tulvien keskellä. He comes walking on the water. Hän tulee ja kävelee niiden vetten päällä. He is going to do it. Sen. He's going to encourage us. Hän tulee
vahvistamaan ja rohkaisemaan meitä. Halleluja. Lastly I'll say. Viimeiseksi haluan sanoa. To me salvation has been the best gift I've ever received. Pelastus on ollut minulle paras lahja, minkä olen koskaan saanut. And it has caused me to want it for everybody. Ja se on vaikuttanut minussa sen, että mä haluan, että jokainen saa sen lahjan. I remember I shared my testimony one day. Muistan, kun jaoin minun omaa todistustani erään päivänä. I know the word of God. I know the word of God. Minä tiedän, tunnen Jumalan sanaa. And the word of God says. Jumalan sana sanoo. If a person does not receive Jesus in their lives, jos ei ihminen ota vastaan Jeesusta pelastajana, they don't inherit the kingdom of God. He eivät voi päästä Jumalan valtakuntaan. And I had my father in my family. Ja minulla oli isä meidän perheen isä. Even when he was in a community of believers, vaikka hän oli yhteisön keskellä, jossa oli paljon uskovia, he was never. Hän ei koskaan tullut. We love you people. Me rakastamme. We love everyone. Me rakastamme ihmisiä. But above all, mutta kaiken yläpuolella. We love you for Christ. Me rakastamme sinua Kristuksen tähden. I began to pray for my dad. Joten mä aloin rukoilla mun isäni puolesta. Because it was a burden in my heart. Koska se oli minun sydämeni taakka. And it is a burden even today. Ja se on jopa tänä päivänä taakka. Even on the heart of God. Jumalan sydämellä. That every man will receive Christ. Että kaikki ihmiset saisivat ottaa vastaan Kristuksen. For he was pierced. Koska hänet oli lävistetty. He was bruised. Hänet oli ristiinnaulittu. He shed his blood. Hän vuodatti verensä for us. Meidän takiamme. So I remember. Joten minä muistan, when we prayed for our dad and he was not receiving Christ, he was not giving himself. Kun mä rukoilin mun isäni puolesta ja hän ei ottanut vastaan Kristusta. Every time I would make a prayer list in a year. Joka vuosi mä tein uuden rukouslistan, minkä asioiden puolesta rukoilin. And my father was number one on the list. Ja minun isäni oli ykkös rukousaiheena. But just like everyone. Mutta kuten kaikki. Sometimes when we pray for something for long. Joskus kun me rukoilemme asioita tosi pitkään. And it's not working. Ja se ei tapahdu. You get tired. Sä väsyt. So I got tired. Joten mä väsyin. And I said I prayed for my dad every year and he's not coming. Ja mä rukoilin isäni puolesta joka vuosi ja hän ei vaan tullut uskoon. So I am not going to pray for him. Joten mä sanoin, että mä en enää rukoile. When I put him off the list. Joten kun mä laitoin pois hänet siitä listalta. And made my whole list. Ja tein koko tämän listan. A still small voice told me. Silti pieni ääni sydämessäni sanoi. Put back the man on the list. Laita tämä mies takaisin sinne listalle. Put back your dad on that list. Laita isäsi takaisin siihen. And I remember speaking. Ja mä muistan puhuessani. And I said no. Mä sanoin ääneen, ei. I have prayed for him. Minä olen rukoillut hänen puolestaan, hän ei ole muuttumassa. I am not putting him back on my minä en laita häntä takaisin sinne listalle. And the voice told me, ja ääni sanoi minulle, put him back on the list. Laita hänet takaisin sinne listalle. Sometimes we have people in our lives. Joskus meidän elämässämme on ihmisiä. Sometimes we have family members, our children. Joskus meillä on perheenjäseniä, lapsia. You want them to see the light. Sinä haluat, että he näkevät valon. And it feels hard. Ja se tuntuu vaikealta. I want to encourage. Mä haluan vahvistaa the love of God is great. Että Jumalan rakkaus on valtava. The love of God will reach to them. Jumalan rakkaus pääsee koskettamaan heitä. In his right time. Oikealla hetkellä. So don't stop praying. Joten älä lopeta rukousta. I put back my dad on the list. Mä laitoin isäni takaisin sinne listalle. And I began to pray. Ja mä aloin rukoilemaan. But I was praying in a lazy way. Mutta mä rukoilin löysästi. But in the time when I was praying in the lazy way, mutta silloin kun mä rukoilin tällä löysällä tavalla, that is the year. It was actually last year when my dad gave his life to Jesus Christ. Se oli se vuosi kun isä antoi elämänsä Jeesukselle Kristukselle. Se oli viime vuosi. In the most simple way. Ja tosi yksinkertaisella tavalla. He woke up one morning. Hän heräsi yhtenä päivänä. And told my mom. Ja kertoi äidilleni. Today I'm going to your church. Tänään tulen sinun seurakuntaasi. And my mom was like, you're going where? Ja äiti oli, minne sinä olet menossa? Because he would drink his alcohol. Koska hän joi sitä alkoholia. And that was his life. Ja tämä oli hänen elämänsä. So my mom said, you're going to church. Ja sit mä äiti oli, että ai sä oot tulossa seurakuntaan. And they went to church. Ja he menivät seurakuntaan. Of course he found Dorothy in church. Ja totta kai hän myös löysi Dorothyn. Shouting ylistäen Jumalaa. Just like I always do. Ja juuri silloin kun mä aina teen. So after the service. Joten kokouksen jälkeen. He went back.
Hän meni takaisin kotiin. And of course you know ladies. Ja tiedät varmaan naiset. We're like, mom, what is happening in this house? Me tultiin äidin luokse. Äiti, mitä täällä talossa tapahtuu? What is happening? You people came to church. Mitä tapahtuu? Te tulitte isän kanssa seurakuntaan. The second Sunday. Seuraavana sunnuntaina. My dad tells my mom. Isäni kertoo äidille. Even today I'm going to your church. Tänään mennään taas sinne sun seurakuntaan. And we're like, Jesus! My dad comes to church. Ja isä tuli seurakuntaan. And he did receive Jesus. Ja hän otti vastaan Jeesuksen. And he goes home. Ja hän meni takaisin kotiin. When they were in at home. He didn't receive Jesus. No, he did not. Hän ei ottanut vastaan Jeesusta. Hän meni takaisin kotiin. But when he was at home. Mutta kun hän oli kotona. He told my mom. Hän kertoi äidille. Please pray for me. Pyydän rukoile puolestani. Minä haluan tulla uskoon. That was the best day. Se oli paras päivä minun elämässäni. And our mom called us. Ja äiti kutsui meidät. Your dad just knelt down and told me to pray for him to receive Christ. Isäsi vaan polvistui ja sanoi, että rukoile minun puolestani, minä haluan ottaa vastaan Kristuksen. So today I want to encourage you. Joten tänään haluan rohkaista sinua. That God will save our people. Että Herra pelastaa meidän ihmisen. I want to encourage every person in this house. Ja haluan rohkaista jokaista meitä tässä. That Christ loves you. Että Kristus rakastaa sinua. And his love is stretched before you. Ja hänen rakkautensa on sua kohti he tänään. He receives you the way you are. Hän ottaa sinut vastaan sellaisena kuin sinä olet. He does not say no to you. Hän ei sano sinulle ei. His love is too big for that. Hänen rakkautensa on liian suuri. So we bless the Lord for that. Joten me siunataan Herran nimeä tämän takia. I will sing one song. Mä laulan yhden laulun. And it says that God will never leave you nor forsake you. Ja se sanoo, että Jumala ei koskaan tule hylkäämään, jättämään sinua. Even in the trouble, he will never leave you. Ei minkään vaikeuden keskellä hän ei koskaan jätä sinua. There are so many tribulations that come. Tänä aikana on niin paljon asioita, mitkä tulevat vaikeuksia, haasteita. But God has promised he will never. Mutta Jumala on luvannut, hän ei koskaan leave us nor forsake us. Jätä meitä eikä hylkää meitä. Amen.